Kesäloman joka päivä. Mennään näyttämään lapset. Missä kultaseni on? Kultaseni heräpäs. Joo. Mikä päivä tänään on? Kesäloman aika päivä. Jee, niin mä voin mennä uudistamaan. Ai. Mä tuun perässä. Sattuiko? Ei. Mä menen nyt sinne uudistamaan. Moikka. No, parhailla hyvin. Moikka. Missäköhän se oli? Ei kun se oli tuolla höpissä. Onkin perillä. Hei. Hei. Mä olin varannut uudistamaan. Joo, millä nimellä? Katie Hamilton. Okei, joo, vois mennä suoraan saliin. Se on tuolla ykkössalissa, koska sinä olet jo ensimmäinen asiakas täällä. Selvä. Maksatko nyt vai sen jälkeen? Vaikka sen jälkeen. Okei. Hyvää uudistamista. Kiitos. Hei, sinä olet varmaan Katie Hamilton. Joo. Sinä teit uudistuksen. Joo. No joo, mitä voi laittaa pari suihkeesta ja sitten oot kun uusi. No joo. Voidaankin aloittaa. Käyn hakemassa suihke. Suihke löytyi. Nyt voin suihkuttaa. Näin, nyt olet kun nousi. Kiitos. Tää on ihan sairaan muuta. Vaikka en ole enää kissa. Näin sitä ei haittaa. Mut voit mennä. Joo. Moi, mä tuin maksaa. Joo, olet todellakin uudistunut. Et ole enää kissa. Joo. No, se maksaa vain 5 euroa, koska no, oli kyllä 20, mutta tänään oli 10% alennus ja siinä oli teka asiakas ja se saa aina 5 euroa alennusta. So, tuossa. Kiitos. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos samoin. Äiti mä tulen. Katso, minä en olekin enää kissa. Kultasen isän on muuttava itse siitä, että tulee kissa. En minä tiedä sitä suihketta, joten se tuli tällaiseksi. Ai. No, ei se kai haittaa. Joo. Mulla on huono uutisia. Niin. Pikkusiskoni on kuollut. Mitä? Se ei auta. Katie, älä nyt. En halua vielä lisää. En halua, että se kuoluu. Mä tietysti se on hyvä asia. Ne, koska se on kiusannut. Joo, mut mä menen nyt takaisin sänkyyn. Joo, niin mäkin menen. Mä maha tähän hittiin enää. Mikä on tämmönen portaiden? Ai! Vihdoinkin perissä. Nyt voidaan nukkua. Mitä? Kesäloman ensimmäinen päivä. Sehän oli vaan unta. No, en aikaa mennä, jos ei tule tuon näköiseksi. Kiitos kun katsoit videon. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka!